Ja jos minä olen... Tervetuloa Taajuus Waste podcastin ensimmäisen varsinaisen jakson pariin. Viikko sitten tuommoinen mielenterveysteemainen pilotti pätkähti eetteriin ja siitä jos jotain saat irti, niin taidat olla lääkitystä vailla. Siinä lähinnä kertailtiin sitä, tai käytiin läpi sitä, että mistä tähän on tultu, eli Taajuusvaste ihan tavallisella V-llä yhteisö löytyy Instagramin puolelta, jossa on pian 5 vuoden ajan jaettu yhteiskunnallisia näkemyksiä. Isäntämies itse on siellä sitten myöskin ojentanut kansalaisia ja ylipäätään jakanut käyttäytymissääntöjä. Ja jos toi yhteisö ei sulle ole vielä tuttu, niin käy ottamassa haltuun, pääset varmaan ihan siitä aika sukkelasti jyvälle siitä, että mikä on homman nimi. Tarinoiden puolella siellä pääsessä tapahtuu. Ja tämä podi on nyt siis jatkumoa, tai sellaista jonkinnäköistä tähteiden perkuuta nyt sitten. Eli on tämmöinen niin kuin veljesprojekti sille Instagram-yhteisölle. No niin, oletko rasisti? Oot ihan varmaan pikkusen oot. Nyt rasismi on teema, joka on meidän yhteiskunnassa ollut kiihtyvällä tahdilla tapetilla viimeisten 5 vuoden ajan, 10 vuoden ajankin oikeastaan, jo sillä tavalla niin kuin akateemisaktivoidusti. Eli semmoisilla tavoilla, että meille on haluttu teroittaa hyvin tarkasti tässä viime vuosien aikana sitä, että millaisilla erilaisilla tavoilla sitä saattaa tulla olleeksi rasisti ihan tajuamattaan. Ja millaisilla tavoilla sitä saattaa tulla olleeksi rasisti myöskin, vaikka edes nämä väitetyt rasismin kohteet eivät sitä rasismin olemassaoloa havaitsisi, niin siltikin saattaa olla niin, että rasismi täällä huoneessa kuitenkin leijailee ja tartuttaa sitä sellaista inhan ikiaikaista ödööriään verhokankaisiin ja kokolattiamattoihin, jotka myösen ovat eittämättä aina signaaleja patriarkaattisen ylivallan läsnäolosta ja pyrkimykset tukahduttaa kaikenlaiset sensuellit ja monikulttuuriset olemisen tavat. Eli siis suomeksi sanottuna se, että yhtään kukaan ei havaitse tai koe rasistista käytöstä tilassa, ei tarkoita sitä, etteikö rasismia tässä kyseisessä tilassa kuitenkin sillä kyseisellä hetkellä saattaisi olla. Eli vielä 3. kerran ja 3. tavalla, eli siis voi olla niin, että sekä me valkoiset suomalaiset että sitten täällä keskuudessamme oleilevat muista kulttuureista tulleet muun väriset kenties ihmiset, niin että me ollaan kaikki niin tottuneita siihen rasismin läsnäoloon, että oikeastaan kukaan meistä ei tunnista sitä silloinkaan, kun se kuitenkin täysin ilmeisesti on paikalla. Eli tämä rasismi on vähän niin kuin tällainen joku kaasu, tällainen niin kuin häkä esimerkiksi. Et voit tulla sen tainnuttamaksi, vaikka et huomaa tai millään tavalla pysty sitä aistimaan. Niin tässähän tosiaan on nyt niin kuin tärkeää ymmärtää se, että tämä rasismihype on tosiaan niin kuin akatemiavetoisesti luotua, koska halutaan rakentaa ja niin kuin edesauttaa tietynlaisten tulevaisuuden yhteiskuntamallien, myös niin kuin demografisessa mielessä tulevaisuuden yhteiskuntamallien rakentumista. Eli on päättäjätasolla, tämähän ei ole mikään niin kuin vaan Suomea koskeva juttu, vaan Euroopan valtioita laajemmin koskettava juttu, että on päätetty niin kuin EU-tasolla, että Euroopasta halutaan tehdä tällainen niin kuin muutamien suurkorporaatioiden niin kuin ohjastama
ää, keskusjohdettu, niin kuin, miten mä sanoisin, sellainen iso, siis niin kuin dystooppinen tämmöinen hikipaja, jossa hirveän määrä ihmisiä työskentelee matalasti palkattuna jonkun lainausmerkeissä yhteisen hyvän eteen. Ja tämä yhteinen hyvähän tarkoittaa sitten näiden niin kuin muutamien korporaatioiden taloudellista etua, joihin se valta on keskittynyt niin kuin siihen tyyliin, että siellä on niin kuin tämmöistä moneen kertaan pestyä niin kuin öljy- ja aseteollisuusmassia, jota sitten, tai jonka sitten niin kuin päällä istuvat ne muutamat niin kuin julkisuudessa niin kuin hyvin hyveellisiksi itsensä brändänneet toimijat, joilla on sitten alaisuudessaan vähän tällainen niin kuin mafiarakenne tyyppisesti niin kuin eri väliportaan ihmisiä, jotka sitten jakaa ruskeita kirjekuoria esimerkiksi EU-tason poliitikoille ja sitten kansallisen tason poliitikoille ja sitten ihan kuntatason päättäjille. Juurikin sitä vastaan, että nämä päättäjät sitten tekisivät sellaisia päätöksiä, joilla saadaan edistettyä sellaista politiikkaa, jonka tuloksena sitten saadaan esimerkiksi, tai ei mitään esimerkiksi, vaan saadaan nämä hikipajat pyörimään. Eli siis esimerkiksi Suomeahan on haluttu niin kuin ajaa tähän malliin, ja sitten tietysti sanomattakin selvää, että vaikkapa niin kuin ikänsä Suomessa kasvaneet ja niin kuin suomalaiset, juuriltaan suomalaiset ja myös suomalaista traditioa ja sitä aiempaa niin kuin suomalaista työkulttuuria tuntevat ihmiset, joilla nyt yhtään niin kuin järkeä päässään on, ja jotka ehkä arvostavat elämässään niin kuin monenlaisia muitakin asioita kuin sitä semmoista 8-4 paahtoa, niin totta kai tajuavat sen, että nyt niin kuin kaikki elinkustannukset vaan nousee ja niin kuin työn kuvat niin kuin typistyvät ja töistä maksettavat palkat pienenevät. No, tulee niin kuin siihen, että mikä helvetin takia mä niin kuin tekisin esimerkiksi hommaa, kun kerran mä joudun tekemään sitä näin monta tuntia päivässä niin paskaa palkkaa vastaan, että mä en niin kuin saa siitä en mitään niin kuin sielunravintoa, enkä sellaista taloudellista vastiketta, joka sitten mahdollistaisi mulle oikein sen sielunravinnon hankkimisen edes vapaa-ajallani, joka muuten jää vähäiseksi, koska joudun siellä päivittäin X tuntimäärän hommia for nothing tekemään. Niin tästä seuraa se, että tarvii jostain saada ne tekijät näille töille. Ja on sitten laskettu, että kun otetaan kehitysmaista ja tuolta niin kuin tietystä Lähi-idän ja sitten Afrikan valtioista porukkaa tänne meille, niin ne kyllä tekee ne hommat, koska heillä on erilainen kulttuuritausta ja erilainen niin kuin mentaliteetti ja eri niin kuin laiset tottumukset vaikkapa niin kuin työn laatuun ja palkkaukseen liittyen. Eli tavallaan se iso kuningasidea on se, että saadaan ulkomaisella työvoimalla tämä meidän uusi uljas lainausmerkeissä hyvinvointivaltio pyörimään sit niiden suuryrityspamppujen niin kuin tarkoittamalla tavalla, niin sitten päästään tähän, että no miten tänne meille niin kuin, saadaan niin kuin ihan helvetisti mamuja, siihen on muutamiakin tapoja. Suomellahan on hyvä maine jo pitkään ollut, tai siis hyvä, mutta tällainen niin kuin, Suomi tiedetään tunnolliseksi ja tällaiseksi niin kuin vähän niin kuin hölmöyteen asti kunnialliseksi valtioksi tai kansaksi. Ja tiedetään myös, siis ulkomailla tiedetään, ja ulkomailla tiedetään myös, että Suomessa on niin kuin sosiaalietuusjärjestelmä vailla vertaa, ja tällainen niin kuin turvaverkkosysteemi niin kuin maailman huippuluokkaa, niin tämä on yksi aspekti, joka itsessään houkuttelee tietysti väkeä tänne ihan ilman sen kummempaa promotointiakaan, mutta sitten tämä toinen, mikä tässä 10 vuoden aikana on kiihtynyt, niin on sitten nimenomaan tämä niin kuin antirasismimolotus, joka on siis tarvinnut luoda juurikin siitä syystä, että me
saadaan luotua sellainen niin kuin kansallinen ilmasto, jossa ennen pitkää, että kun me niin kuin väitetään ensin ihmisille, että vitun pellet, te olette aina vihannut mamuja, hävetkää itteenne, mitä helvettiä toi ei ole nykyaikaa, niin saadaan ensin niin kuin isot massat mieltämään itsensä niin kuin tällaisiksi, että ne niin kuin alkaa tosiaan kokea, että no, en mä tiedä, no, ehkä sitä on vähän tullut oltua. No joo, pointti on niin kuin se, että kukaan ei halua identifioitua tuollaiseksi henkilöksi. Joten tämä on se syy, minkä takia sitten ollaan haluttu niin kuin, alkaa tehdä tätä niin kuin maahanmuuttajuuden valkopesua, eli niin kuin glorifioimaan, on haluttu alkaa glorifioimaan sitä, että kuinka kivaa oiskaan, että meillä olisi täällä Suomessa niin kuin helvetisti mamuja. Ja tämä tapahtuu esimerkiksi mainonnan keinoin. Nyt jos olet yhtään seurannut mainostamisen kenttää, TV ja lehti ja sitten tämmöisten niin kuin verkkomedioiden mainostamisen kenttää, niin viimeisten sanotaan 7-8 vuoden aikana, niin siellä on aivan järjestään niin kuin semmoisissa hyvin niin kuin perinteisesti skandinaavistenkin vaikka brändien mainonnassa niin näkyvissä monikulttuurisia ihmisiä. Siis eikä mitenkään, että niin kuin munkin mielestä totta kai voisi olla ihan hyvä, että olisi niin kuin monenlaisia ihmisiä, mutta pointti on se, että siellä on niin kuin ihan itsetarkoituksellisesti lisätty aivan eksponentiaalisesti niin kuin tietyn rotuisten ja tietyistä kulttuureista lähtöisin olevien ihmisten määrää. Tässä tarkoituksena on se, että meille niin kuin normalisoituu sellainen katukuva ja sellainen niin kuin ajatus, että että Suomessa näyttää niin kuin täältä. Ja sitten on vaihdettu näitä niin kuin hyvinkin perinteisten niin kuin brändien niin kuin reissumiehet ja tällaiset, niin sitä kuvastoa myös niin kuin alati sinne monikulttuurisempaan suuntaan. Mä itse kutsun tätä istutuksiksi, inceptions. Eli nyt nämä siemenet kylvetään hyvin tyypillisesti ja aika poikkeuksetta akatemioissa, eli Suomessa isot kaupungit, Turku, Tampere, Helsinki, on niitä, joissa tämä antirasismi-molotus on niin kuin laskettu liikkeelle, joista se on laskettu liikkeelle. Ja joillekin kuulijoissa saattaa olla tuttu Instagramissa käsitelty jonkin verran tämä etuoikeuskehä-mallia, joka on siis ihan tällainen oikeusministeriön luoma, tai mä en muista kenen se on siis luoma, mutta sieltä muistaakseni oikeusministeriön sivuilta löytyy se, jos haluat tsekata, niin se on siis tällainen pylpyrä, tällainen pallukka, johon on sitten niin kuin sijoiteltu niin kuin valtahierarkisesti erilaisia ihmisryhmiä, eli esimerkiksi tämän etuoikeuskehämallin mukaan minä valkoisena kantasuomalaisena miehenä olen jo pelkästään niin kuin näillä määrein niin hyvin lähellä, jolleen aivan täysin siellä valtahierarkian keskiössä, josta tuossa alussakin taisin jotakin leiskauttaa. Kun taas sitten tällainen Suomeen tullut maahanmuuttaja, vaikka nainen, jotakin muuta kieltä kuin suomea puhuva, niin on siellä sitten hyvin lähellä ulkoreunaa. Ja mä en nyt muista, mihin sillä kehällä sitten nämä kaikki furut ja turrut ja kolmannet sukupuolet ja hermafroditit sijoittuvat, mutta ne on siellä sitten omilla paikoillaan. Joka tapauksessa pointti on se, että me on niin kuin haluttu siellä akatemioissa pirstoa ihmisyys tällaisiin karsinoihin, koska se mahdollistaa sen, että sit, kun me saadaan tämä karsina-ajattelu niin kuin nuorten aikuisten, eli yliopistoa käyvien nuorten aikuisten niin kuin tajuntaan, niin se ajattelu on, että niin kuin vaaditaan, tällainen ajattelu vaaditaan, jotta voidaan nähdä perustelluksi se kaikkialle laskettava antirasistinen molottaminen. Eli eihän kukaan, eli tästä täytyy, niin kuin, on tosi tärkeää ymmärtää, että eihän Suomen minkään enemmistön tahto ole koskaan ollut niin kuin haalia tänne helvetisti mamuja, niin kuin Suomen enemmistön tahto ei koskaan ollut
vaikka liittyä NATOon tai jotain muuta, vaan että nykyajassa tämä on ollut niin kuin jossain määrin, mä nyt oon silleen nuori, 89 syntynyt, että mä nyt puhun niin kuin kokemuspohjaisesti sanotaan niin kuin vuoden 2010 jälkeistä tapahtumista, mutta kuitenkin rohkenen väittää, että jossain määrin on ollut aina tätä tällaista ilmiöiden rakentelua, mutta se on toki niin kuin varmasti volyymiltaan eksponentialisoitunut tässä niin kuin some-aikana, koska sitä ilmiöiden luomista voidaan tehdä yksinkertaisesti niin paljon tehokkaammin kuin joskus aikanaan. Mutta joka tapauksessa takaisin raiteille, niin semmoinen ihminen, joka ei niinku ymmärrä, että millaista tätä aatemallia, eli tätä etuoikeuskehän juttua, niin iskostetaan niinku nuorten akateemisten aikuisten päähän, ja sitten mediahan on toinen, millä on niinku iso vetoapu näissä hommissa, mutta niinku akatemia media avusteisesti, joka ei niinku tavallaan ole hiffannut sitä, että millaista niinku ajatus- ja maailman katsomisen tapaa niin kuin nuorille akateemisille aikuisille niin kuin on syötetty tässä viimeiset vaikka 10 vuotta, niin voi olla niin kuin just tosi vaikea saada kiinni siitä, että mitä nämä ihmiset niin kuin nyt mauhoittaa ja miksi täällä meidänkin työpaikalla on nyt näitä niin kuin tunnista etuoikeutesi ja niin kuin, anna tummaihoiselle toverillesi paikkasi ruokajonossa, joten ole rasisti juttuja, niin ne tulee siis täältä. Koska mun teoria aika moniskin jutuissa on se, että meidän tosi iso ongelma tänä päivänä yhteiskunnallisissa keskusteluissa on sellainen sukupuolien välinen kuilu. Ja mä oon itse siinä niin kuin in-betweeners-osastossa, eli jossakin siinä välissä, mutta sellainen gappi, mikä on niin kuin, sanotaan niin kuin 25-vuotiaiden ja vaikka 60-vuotiaiden ihmisten välillä, niin voi olla, että ne niin kuin oikeasti löydä enää ollenkaan niin kuin yhteistä kieltä asioille, joista ne niin kuin, noin teoriassa voisi keskustella, ja joista ennen on eri-ikäiset ihmiset voineet myös keskenään keskustella, niin yksi iso osa syy on tämä, että meillä on niin kuin, ei mitenkään niin kuin, tälleen metaforisesti, vaan ihan reaalisesti aivan eri niin kuin, todellisuuskäsitys. Ja varsinkin niin kuin ja ihmisyyskäsitys. Ja tosiaan se niin kuin, paradoksaalisesti se antirasistisiksi itseään kutsuvien joukko omaa tällaisen niin kuin ihmiskäsityksen, jossa se ihmisyys nimenomaan on pirstottu niin kuin rodullisiin ja fyysisiin ja tällaisiin erilaisiin disabiliteetteihin pohjaaviin niin kuin ominaisuuksiin, että ihminen on intersektionaalisessa mallissa niin ihminen on ikään kuin tällainen niin kuin pizza, jossa sitten ne eri sliceit on niin kuin silleen ihonväri ja sitten mahdolliset niin kuin fyysiset vammat, mahdolliset niin kuin mentaaliset haasteet ja näin. Ja sitten me ikään kuin katsotaan sitä pizzaa silleen, että kellä on niin kuin ikään kuin monivammaisin pizza, niin hän on sitten niin kuin eniten uhri, eli etuoikeuskehän ajattelussa hän olisi eniten siellä niin kuin ulkokehällä. Ja kun hän on eniten ulkokehällä ja eniten uhri, niin silloin hän on ikään kuin eniten meidän kaikkien muiden holhouksen tarpeessa. Mutta sitten jälleen kerran hyvin paradoksaalisesti siitä huolimatta, että me siis ajattelemme hänen olevan eniten holhouksen tarpeessa, niin me emme kuitenkaan ole väheksyviä emmekä rasistisia, vaan me olemme jotenkin niin kuin kaikkea päinvastaista ja hyviä ihmisiä, vaikka me siis nimenomaan olemme itse splitanneet sen ihmisyyden niin kuin tällaisiin karsinoihin. Muutenkaan niin kuin mitään logiikkaa noista niin kuin jutuista on hirveän turha etsiä. Mä oon myös oikeasti sitä mieltä, koska aina kun niistä yrittää etsiä logiikkaa, niin päätyy väkisinkin niin kuin hakkaamaan päätä seinään ihan suotta, koska logiikka on haluttukin korvata tällaisella niin kuin tunnevetoisella niin kuin käsityksellä oikeuden tajusta. Siinä on vaan sellainen ongelma, että kun se on tavallaan sit aina tilannesidonnaista ja aina niin kuin tulkitsijasidonnaista, ja aina voidaan niin kuin miettiä sitä, että millaisessa auringonvalossa nyt niin kuin kenenkin iho on sitten itse asiassa mitenkin tumma verrattuna johonkin muuhun. Mutta tässähän on myös niin kuin siis se tässä rasismin olotuksessa kans on niin kuin tärkeää, että
Suomessahan ei myöskään ole koskaan, niin kuin Suomea ei ole koskaan rasistiseksi maaksi kokeneet ne ihmiset, jotka tänne on jostain muusta maista tulleet, siis noin niin kuin pääosin. Totta kai kaikki tässä on nyt niin kuin yleistävää puhetta, mutta niin kuin, vaan se niin kuin päämolotus ja mouhotus tulee nimenomaan näiden niin kuin akatemiapestyjen intersektionalistien toimesta. Ja sitten kun me on niin kuin onnistuttu kaikki mediatalot ja tällaiset, niin kuin, miten mä sanoisin, niin kuin yhteiskunnalliset avaininstituutiot, niin me ollaan onnistuttu niin kuin ujuttamaan sinne nämä uudet normistot tästä, niin kuin, tästä kehäajattelusta, mitä äsken sivuttiin, niin silloin meillä syntyy sellainen tilanne ja sellainen niin kuin illuusio, että meillä niin kuin tämä meidän maamme Suomi jotenkin niin kuin kollektiivisesti olisi näiden asioiden ja tällaisen ajattelun ikään kuin takana, vaikka koko ajan fakta on ollut se, että niin kuin näiden isoimpien yliopistokaupunkien ulkopuolella ja edes niissä kaupungeissa niin valtaosa ihmisistä ja varsinkaan niin kuin yhtään niin kuin suurempien ikäluokkien ihmisistä ei niin kuin edes ymmärrä niin kuin hevon vittua näistä jutuista, mutta jos ymmärtävätkin, niin, tai itse asiassa menee niin, että siinä vaiheessa, kun minun ikäiseni tai vähän vanhemmat ihmiset niin kuin todella ymmärtävät, että miten tämä nykyinen niin kuin, ihmiskäsitys ja tämä niin kuin ohjeistettu niin kuin tapa ajatella, että miten se niin kuin pyörii, miten se toimii ja miten se sen niin kuin logiikaton logiikka pitäisi siis tajuta, niin siinä vaiheessa se niin kuin reaktio on aika poikkeuksetta sellainen, että hei, mitä helvettiä. Että tavallaan, että siihen asti ne vanhemmat ihmiset on ehkä ollut vähän sellainen niin kuin varovaisen korrekteja niin kuin omassa epävarmuudessaan myös vähän siitä, että no okei, että ehkä he ei ymmärrä jotain, että ehkä heistä on vähän aikaa ajanut ohi ja juna ajanut ohi, mutta sitten kun he tajuu, että ei ole, vaan että tämä oikeasti on ihan niin kuin jäätävää bullshittia, niin se on aika niin kuin ymmärrettävästikin aika tuohtunut sitten ollut havaintojeni mukaan usein se reaktio. Eli tämä mamuinvaasio tai tämä väestönvaihto, niin tämä on juurikin hyvin niin kuin sillä tavalla kierron nerokkaasti ohjelmoitu juttu juurikin siitä syystä, että nämä niin kuin voimallisimmin poseeraavat nämä niin kuin nuoret akateemiset vihervasemmistolaiset, joilla on se niin kuin vahva ryhmäidentiteetti ja he niin kuin tarvivat sen me vastaan muut jutun ja sen niin kuin intellektuellin ylemmyyden tunnon, jota he saa sitten esimerkiksi tästä niin kuin, maahanmuuttajien päiden silittelystä, niin he ovat tavallaan sitä niin kuin pääposeeraajistoa. Ja sitten on nämä niin kuin mamuutensa keksineet, niin kuin esimerkiksi oli tästä niin kuin Afrikan tähti Gate part 2 tai 3 tässä ihan taannoin, missä tämä muu nimeltä mainitsematon poliitikko halusi sitten niin kuin käyttää tätä omaa taustansa ja ihoväriään sitten hyväksi siinä, että piti tämän julistuksen siitä, miten Afrikan tähti lautapelit tulisi turkulaista päiväkodeista pois kerätyttää, koska niitä pelaamalla niin päiväkoti-ikäinen lapsi luonnollisesti, niin kuin aina tähänkin asti Suomessa, niin on sieltä imennyt ja tulisi sitten imemään tätä tällaista niin kuin kolonialistis perimäistä niin kuin orja-isäntä-ajattelua, ja varmaan sitten kantasuomalainen lapsi sitä Afrikan tähteä pelaamalla sitten luultavasti alkaisi eri tavoin piiskata eri ihonvärin omaavia vertaisiaan siellä sitten päiväkodissa. Et on näitä niin kuin mamuutensa keksineitä poseeraajia ja sitten on vihervasemmistolaisia poseeraajia. Ja tämä niin kuin poseeraussektori on niin kuin kokonaisedustuksellisesti tosiasiassa aika pieni segmentti niin kuin Suomessa oleilevista ihmisistä, mutta se on tosi äänekäs segmentti. Eli sen takia se on saanut sen äänensä niin tehokkaasti kuuluviin
etenkin kun on pidetty huoli siitä, että tähän niin kuin vihervasemmistolaisposeeraajistoon kuuluvat ihmiset on niin kuin, olleet sijoitettuna sitten niin kuin median äänitorviksi hyvin vahvasti. Mutta tosiaan kaikki pitää niin kuin ymmärtää se koko pyramidi, että on niin kuin saatu tavallaan nämä hyväksynnän janoiset nuoret ihmiset niin kuin ajattelemaan, että he toimii jonkun suuren hyvän puolesta. Sitten on pitänyt niin kuin saada, tai no, tämä on ehkä ollut helpoin rasti, että on niin kuin, sitten nämä, niin kuin, että suuri osahan niin kuin, tänne tulevista maahanmuuttajista on voinut olla ihan siis kunniallisin aikein ja näin poispäin, ja heillä on täällä niin kuin, tiedossa työt ja hommat niin kuin, rullaa kaikin puolin, mutta sitten niin kuin, kuitenkin myös juurikin tämä, että kun muualla kuin Suomessa ei olla läheskään niin naiveja, niin se tarkoittaa sitä, että niilläkin volyymeilla, mitä tänne on ihmisiä muualta tullut, niin on sanomattakin selvää, että siellä on hirveän paljon myös ihmisiä, jotka niin kuin ovat oivaltaneet sen, että nyt on niin kuin tavallaan aika safe bet niin kuin myös ruveta hyödyntämään niin kuin näissä ison volyymin olosuhteissa tätä omaa mamuuttaan ja tätä niin sanottua uhriuttaan erinäisin tavoin, mistä vaikka tämä Afrikan tähti Gate oli sitten hyvä esimerkki. Mutta niin kuin all in all, eli niin kuin loppujen lopuksi, ja tässä nyt kooten tätä kaikkea, mä tässä nyt niin kuin yritti tulla tällainen niin kompakti, tavallaan vähän vähemmän ehkä huumoripitoinen, mutta tällainen niin kuin koonti siitä, että miksi tämä on tällaista. Ja mä en tiedä, tuleeko tällaisia läjäyksiä nyt sitten tämän podin yhteydessä muita, mutta voi olla, mutta kuulen ehkä sellaisen tietynlaisen kutsumuksen niin kuin itseäni kohtaan myös tässä, että kun sanoinkin tuossa, että on tätä niin kuin in-between sukupolvea, niin jotenkin niin kuin lähentää sitä sukupolvien, tai niin kuin kuroa kiinni sitä sukupolvien välistä kuilua just niin kuin tässä, että niin kuin näitä nonsensennuksia, mitä tässä on niin kuin viime vuosina ollut, yksi niistä juurikin tämä rasismi lainausmerkeissä, niin että mikä tämä niin kuin on tämä homma, että miksi asiat niin kuin tuntuu siltä, miltä ne tuntuu, tai että ehkä tämä nyt niin kuin osaltaan sitten valottaa vähän sitä, että miten tietyt ihmiset niin kuin näkee, miten ne suhtautuu ja miksi sulle se niiden touhu näyttää ja on näyttänyt siltä kuin näyttää. Niin, mutta siis all in tosiaan Suomi ei ole koskaan ollut millään rasistinen maa, mutta tänne on niin kuin päättäjätasolta, siis niin kuin globaalilta, niin kuin niin kuin tuolta EU-tason päättäjätasolta niin kuin on päätetty, että muun muassa Suomi lukeutuu valtioihin, joihin halutaan nyt tämä tällainen uusi niin kuin tuolta niin kuin Euroopan keskeltä johdettu niin kuin näennäis itsenäinen vasallivaltiomalli niin kuin ottaa käyttöön. Ja sen mallin niin kuin toimeenpaneminen tarkoittaa sitä, että perinteiset työpaikat, niitä niin kuin lakkautetaan, pieniä firmoja laitetaan, niin kuin tuossa pandemian varjolla laitettiin niin kuin iso kasa nurin, jotta jää sitten jäljelle vaan ne niin kuin suurtyönantajat, jotka sitten jättää jäljelle sellaisia työtehtäviä, jotka, niin kuin, jotka eivät ole houkuttelevia niin kuin sellaisille kantasuomalaisille, jotka on tottuneet tietynlaiseen niin kuin tasoon ja tietynlaisiin standardeihin. Tämä on siis tiedetty, että näin tulee käymään, joten on täytynyt luoda se niin kuin sisään tulevien ihmisten virta, eli tämä on se väestönvaihdotus, jota ei mukamassa ole olemassa, niin on täytynyt luoda tämä virta. Ja sitten taas, jotta ollaan saatu, niin kuin suomalaiset nyt on varmaan niin kuin suht helppoja pehmitettäviä tästä niin kuin kroonisesta alemmuuden tunnostaan johtuen, mutta jotta ollaan voitu olla varmoja siitä, että mitään vastarintaa ei niin kuin, silleen niin kuin kantasuomalaisella niin kuin tasolla tai niin kuin tällaisten niin kuin yhteiskunnan tasolla kuulu, niin on täytynyt luoda se käsitys, että me ollaan jotenkin rasistinen maa,
Ja kun kerran sit meillä on käsitys, että me ollaan rasistinen maa, niin ollaan saatu niin kuin perusteltua niin kuin tarve näille niin sanotulle antirasistisille toimille, eli näille etuoikeuskehille ja näille tällaisille käytänteille, millä sitten on uudelleen ohjelmoitu, uudelleen opetettu ihmisiä siellä akatemioissa ja työpaikoilla niin kuin mieltämään itsensä niin kuin sen identiteettinsä kautta ja myöskin niin kuin suhteessa muihin. Eli ollaan saatu niin kuin kantasuomalaiset ihmiset mieltämään, että he ehkä on sit jotenkin vähän etuoikeutettuja ja ehkä vähän sortavaisia olleet tähän asti, jolloin ikään kuin syntyy sellainen tapa ajatella, että no ikään kuin vähän niin kuin, että vähintä mitä me voidaan tehdä, niin on se, että me tarjotaan sit niin kuin tilaa tästä meidän maasta niille ihmisille, joita me jotenkin ollaan ihan helvetisti sorrettu, vaikkei niitä niin kuin ennen vuotta 90 ole täällä edes hirveästi ollut. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin sitä logiikkaa, jos rupeat näistä jahtaamaan, niin siinä sä aina niin kuin huomaat sen just, että niin toistettakoon vielä se, että ei perustukaan mihinkään niin kuin loogiseen, siis se ja ne strategiat, mitä niin kuin meidän on lupa täällä niin kuin työmyyrätasolla ymmärtää, mutta sitten paljonkin löytyy logiikkaa, jos ja kun alkaa niin kuin ymmärtämään tämän niin kuin pyramidin ja tämän niin kuin valtahierarkisen niin kuin vallan uusjaon ja tämän tällaisen niin kuin Suomen niin kuin uudenlaisen aseman ja position tässä niin kuin maailman tässä niin kuin yhdessä suuressa perseessä, jota kohti nyt vaikka Stuppi on ollut niin kuin aina vetämässä tätä maata ja nyt sitten oikein kaksinkäsin. Lopetetaan tähän. Mä luulen, että niille, joille oli niin kuin nyt ihan uutta juttua, niin tässä on varmaan aika paljon pureksittavaa. Toisaalta niille, ketkä on taajuusvastetta seurannut ja näistä on tuolla keskustellut, niin voi olla, että tämä oli ihan samaa vanhaa paskaa. Ja osa varmaan petty siihen, että voin olla hauskempi. Mutta sä et voi päättää, mitä mä milloinkin oon. Ja sä et voi päättää, mitä mä milloinkin sanon, eikä sun kyllä kuulukaan. Sä et voi myöskään päättää mun ihonväristä. Etkä sä mahdollisesti voi kohta päättää siitäkään, mitä ostat perheelle kaupasta ravinnoksi. Mä luulen, että toi on sellainen teema, mihin tullaan joskus tässä podin aikana, tulevien jaksojen aikana niin syventymään. Jep. Saatiin liki tuplasti pidempi jakso kuin tuosta pilotista. Tarkastellaan vähän, mennään itseen näiden jaksojen myötä. Mä kuuntelen aina silleen niin kuin vähän punastelen sieltä täältä jälkeenpäin, että jaha, joo, OMG. Ja yritän vähän miettiä, että millainen formaatti sitten toimisi parhaiten. Mutta hei, nyt niin näihin tunnelmiin. Jonkun verran on kyselty tosiaan ton vanhan podcastini, mitä ei enää ole löydettävissä, mutta Valkoinen etuoikeutettu tiimoilta, niin alku- ja loppulauluja. Niin otetaan tähän myös improna loppulaulu ja sen myötä sitten niin hyvää sunnuntaita, tai jos oot uuden viikon puolella, niin yritä siitäkin selvitä ja muista etuoikeutesi. Ja häpeä. Olipa kerran niin, että törmäsin ihmisiin, joiden värejä mä huomannut en. Mutta minulle kerrottiin, että mun etuoikeuksiin sidottiin kohtaloni. On aika pyytää anteeksi.